Vastavalmistunut tai nuori työtön joutuu usein työnhakutilanteissa altavastaajan asemaan. Kokenut ammattilainen on työnantajalle se haluttavampi vaihtoehto. Käännä työnantajan ajatukset eduksesi. Hanki itsellesi kilpailuetua taianomaisella Sanssi-kortilla. Sanssi-kortti houkuttelee työnantajaa palkkaamaan alle 30-vuotiaan työttömän. Työnantaja voi saada silloin tukea palkkakustannuksiin jopa 10 kuukauden ajan. Vastavalmistunut tai nuori työtön saa Sanssi-kortin TE-toimistosta, ei äidiltä. Lähimmän TE-toimiston ja tarkemmat tiedot löydät te-palvelut.fi-verkkopalvelusta. Tartu Sanssiin. Toivoo TE-palvelut.